Adotetaan Ledissä tilaisuus Korselin kattelusta Helsingin Seagulls, Lapua Kopras paikalla täällä pelaajista Anthony Robertson ja päävalmentaja Ville Turja. Anthony, your thoughts of the match? I mean, I'm proud of my guys for fighting. Obviously, we didn't get the stops we wanted, and we didn't get the bucks we wanted as well. I mean, things just didn't go in our favor tonight. Ei varmaan kysy tämä pelaajalta. Ei. Thank you, Anthony. Ja jatketaan päävalmentaja Ville Turjan kanssa mietteet pelistä. No. Pitää nähdä videot, tuliko ne ekan jakson kolkit niin kuin meidän pakin rotaatiovirheistä vai tuliko ne jostain muusta, mutta että pari kertaa oli kaveri liian vapaana. Muutettiin vähän ja muutos saattaa olla, että se avasi Pihlajamäelle pari kolkkia. Ja sitten toisaalta itsellä ei mennyt kyllä niin kuin ekapuolijalla, puristettiinko vai oliko bussi jalat vai mikä, mutta ei kyllä mennyt akupa huki, ei mennyt niin kuin mikään siinä yhdessä vaiheessa, että näytti, että jäädään niin kuin vähän telineisiin siinä ja sitten vähän niin kuin palattiin vanhaan ja mutta ei saatu niin kuin ihan kiinni, että pysyttiin sit pysyi niin kuin peli kasassa ja tasoissa ja vähän pieni rani meille ja muutaman pinnan rani heille ja pysyttiin niin kuin tavallaan pelin kanssa balanssissa, kun mentiin tavallaan sillä pakilla, mikä meillä on ollut tässä kauden aikana niin kuin se meidän kannatteleva teema, että sitä mä vähän syytän, että oltiin ehkä liian aktiivisia pallossa puolustuksessa eka puoliajalla ja siksi kävi näin. Hyvä. Kauden summaus varmasti tulee myöhemmin, että sitä ei varmaan tässä tarvitse käydä. Joo, en mä tiedä. Ihan kuinka haluat. Ei käydä sitten. Eikä. Kiitoksia. Hyvä, jatketaan Korsilika pudotuspeliottelun Seagulls Koprat lehdistötilaisuutta. Seagullsin paikalla pelaajista Tomas Pihlajamäki, päävalmentaja Vesa Vertio. Tomas miettii illan pelistä. Hyvä voitto. Etenkin niin kuin hyvä puolustuspeli niin kuin varsinkin tuossa eka puolella, että toka puolella teki luonnollisesti vähän taistelee kovempaa tilanteessa ja se sitten näkyy noissa just hyökkäysriboissa ja tuollaisissa niinku tiukoissa palloissa, että ne alkoi napsia niitä ja saamaan vähän sitä eroa kurottua siitä, mutta kyllä mä niinku koko sarjan läpi niin puolustettiin tosi hyvin ja mitä me nyt tästä nopeasti kautta, niin 31 koria ja 25 syöttöä, niin se on aika kiva lukema, että pelattiin niinku hyvin joukkoja, pallo liikkui ja saatiin hyviä heittoja ja se oli aika lailla tänään se lopputulos sitten. Hyvä. Kiitoksia, Tomas. No niin, kiitos. Ja jatketaan päävalmentaja Vesa Vertio kanssa. Vesa, mietteet pelistä ja ehkä koko pelisarjasta. Ensin tästä pelistä. Niin, puolustettiin ensimmäisen puolen hyvin. Toki ei ihan niin hyvin kuin toi 27 pistettä antaa ymmärtää. Niin, heitti muutaman heiton siihen ohi. Sitten niin kuin Tomas sanoi, niin he tuli tietysti tähän taistelemaan mukaan toiselle häffille ja meille ehkä vähän jalka nousi kaasulta. Tästä sarjasta sitten niin tiedettiin, että Lapualla tulee hankala peli ja se oli niin kuin tämän sarjan ylivoimasti tietysti hankalin matsi ja musta me pystyttiin siellä niin kuin ehkä meidän parhaimpaan esitykseen niin kuin 40 minuuttia. Tänään me oltiin hyviä 20 tai 25 ja sitten 15 minuuttia oli vähän huteraa hommaa ja se ensimmäinen peli oli molemmilta joukkueilta aika kehno. Niin se toinen peli oli tämän sarjan niin kuin paras ottelu. Hyvä. Viikon päästä pallo nousee ilmaan taas täällä. Miten valmistaudutte? No nyt ensin huilitaan ja tuossa on melkein ollut joku pelaaja vähän kipeänä ja on tullut pieniä kolhuja, niin niitä paikkaillaan ja sitten valmistaudutaan vastustajaa ja sitten hypätään laatikkoon. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.